Hyvänäköinen pallo tulee, siinä on Simo Roihan paikka ja se on 3-0. TPS kyllä todella tylysti tänään käyttänyt näitä sivuraja-mahdollisuuksia. 36 minuuttia näyttää pelikello. Ottelun ensimmäistä erää pelatuksi ja lukemat ovat taululla edelleen 0-0. Mitään todella vaarallisia maalintekopaikkoja ei tässä pelissä kyllä vielä ole nähty. Nähdäänkö sellainen nyt, kun Jesperi Alonen tulee vauhdikkaasti tuonne alueelle. Kääntää keskelle, Roiha kääntää etu aivan siitä parista metristä ja pallo oikeaan ylänurkkaan. Ja TPS 1-0 johtoon. Simo Roiha maalintekijänä TPS:lle. Näin Roiha vauhtiin, täyteen vauhtiin ja sinne menee nurkkaan, oikean alanurkkaan. 2-0 TPS johtaa tätä ottelua. Ja 40 minuutilla. Tässä on kääntää, laitaan Lakkamäki, Jalonen. Jalonen tulee vauhdikkaasti, kääntää siitä keskellä Roihalle ja Roihalla on paikka ja sinne se menee. Lakkamäen syötöstä Roiha iskee ja 3-0 ovat lukemat. Simo Roiha ja puhdas hattutemppu tämän päivän pelissä.